No hyvä fiilis tietenkin, että HJK on tunnetusti varmasti Suomen paras seura, että kiva, että tulee vierailleen, kun meillä on hyvä vire päällä, niin odotan innolla matsi. Tosi hyvä fiilis, että on pari peliä saatu pelaa ja ihan tullut tietyllä tapaa ihan ok, että 4 pistettä plakkarissa tässä vaiheessa, niin on ihan hyvä lähteä ja tuossa hyvä kapin peli välissä, niin on ihan hyvä luottavaisin mieli voida lähteä huomiseen. Niin huomenna mittari on se yksi kovimmista, mitä tästä maasta löytyy, niin minkälaista peliä sä odotteet tuosta? No, kyllä me pyritään lähteä sitä omaa peliä pelaamaan, eikä ne niin pelkästään selviytyy, vaan lähdetään ihan oikeasti haastaa HJK:ta ja katsotaan sitten mihin riittää. Et tietenkin sitten, että mitä pelin sisällä tapahtuu, niin niitä voidaan tietenkin tietyllä tapaa valmistautua, mutta sen nähdään sitten huomenna. Ja toivottavasti me pystytään haastamaan ja parhaassa tapauksessa tietenkin voittaa. Et sehän meidän tavoite on aina laitetaan peliä voittaa ja katsotaan sitten huomenna, miten käy. No varmasti niillä samoilla, millä on tälläkin tähänkin asti onnistuttu. Ja vähän ollaan tietenkin parannettu aiemmista peleistä toivottavasti ja viilattu vähän niitä taktiikoita tietenkin klubin vahvuuksiin. Mutta aika samoilla ajatuksilla ja ideoilla mitä aiemmin, mutta niitä vaan vähän paremmin. Mites tämän vuoden HJK, tuossa pari peliä hekin ovat pelineet, miltä se näyttää, onko isoja muutoksia? On se, että jonkun verran tietenkin pelaajia muuttunut, kovia paluumuuttajia, itsellekin tuttuja kavereita maajoukkueelta, niin hienoa, että tommosia pelaajia saadaan ja tosi vaan nimi vahvahan se on, että tietysti, että jonkun verran poissaoloja, tarkkaan tiedä ketään on, mutta eiköhän sieltä ihan vahva nippu tuu vastaan. Tuossa on Vepsunkin porukka, niin aika hyvin alkaa loukkaantumisen jälkeen, että tulee kaikki palaset takaisin, että se on ihan juttu. On joo, että kilpailu pelipaikasta kovenee ja tuossa kun reeneissäkin ollaan pelattu, niin on saatu ihan kyllä on ihan hyvä meininki ja näkee, että kilpailu pelipaikasta on kova ja niin kuin pitääkin olla ja sehän kehittää meitä sitten joukkueen henkinen tilanne, mä sanoisin, että hyvällä mielillä me ollaan, että ei olla vielä hävitty näitä tärkeitä pelejä, että tasapelivoitto sitten Suomen Cupissa jatkossa, niin kova kilpailutilanne on tietenkin joukkueen sisällä, että pelipaikoista taistellaan, mutta mä sanoisin, että se on tällä hetkellä vielä niin kuin positiivinen kilpailu, että kukaan ei ole tehnyt mitään omia kuppikuntia tonne ja ala puhun selkien takana, vaan kaikki on positiivista, että työnnetään toisiamme eteenpäin ja noissa keskenäisissä otteluissa, kun näit tuossa treenissä, niin se on aika vakavaa, mutta sitten kun nyt treenit loppuu, niin kaikki hengailee yhdessä, naureskelee yhdessä ja kaikki on niin kuin hyvin. Että mahdollisimman pitkään, kun pidetään tämä positiivinen ilmapiiri, niin se niin kuin tuo varmasti tosi hyvää tulosta meille. No minkälaista Tepsu haluat nähdä huomenna, kun lähdetään haastaa HJK:ta? No niin kuin sanoin, että kyllä me halutaan olla aktiivisia pallon kanssa ja ilman palloa. Että sitä on sama millä lähdettiin edellisiinkin peleihin, että jotain pieniä viilauksia saattaa tulla, mutta kyllä niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, että ei se olisi pelkästään selviytymistä, mutta on varmasti jaksoja, että on semmoisia, että joutaa selviytyä ja silloin pitää vaan selviytyä ja taistella. Että kyllä me kaikki tullaan antaa huomenna. Vaikea sanoa, en usko, että ihan samanlaista ilotulitusta kuin Lahteen vastaan, mutta toivottavasti samalla ilmeellä kuin Lahden se ennen kuin tuli se punainen, että sillä ilmeellä ja asenteella, koska se näytti tosi hyvältä silloin, kun oltiin vielä niin kuin 11 vastaan 11, että sillä asenteella ja energialla ja voimalla, mikä oli siinä alussa, niin toivottavasti se saadaan huomisen peliin myös.